straightforward. We will discuss certain questions around universal ethics, generally speaking, and it will be translated and each question at a time. And then we'll turn the floor over to questions from the audience. So please don't hesitate to think of your own thoughts to ask at the end. So to introduce Geshe La, as a bit of his background, I believe he began his formal studies to become a Geshe, which is in the Tibetan Buddhist tradition the equivalent of a PhD. In 1988, he finished in 2002, yes. And then after that he went to Cambridge University, where he studied Western philosophy. After that, he became an interpreter for His Holiness the Dalai Lama. He's lectured at various universities around the world on topics both on Buddhism and outside of Buddhism. And he's contributed in the authorship with His Holiness the Dalai Lama, for example, on the book Ethics for a New Millennium. So this topic is something of specific interest for him. He's been the director of Tibet House since 2011. That's in New Delhi. And there are a number of Tibet houses around the world, but that's the one in India. So I would like to then now turn the conversation to the topic of ethics. And I would ask you, Geshe La, thank you for, I have to remember this, pardon me. No niin. Elikkä keskustelu tulee olemaan rakenteeltaan hyvin suoraviivainen. Keskustelun aiheena on siis universaali etiikka ja keskustelu tulkataan suomen kielelle. Aluksi esitän kysymyksiä Geshelle, jonka jälkeen avataan myös mahdollisuus kysyä kysymyksiä yleisön puolelta. Ja Geshe aloitti viralliset tai muodolliset opintonsa Geshe-tutkintoa varten vuonna 1988 ja opinnot kestivät vuoteen 2002 asti, jonka jälkeen hän lähti Cambridgein yliopistoon, jossa hän perehtyi länsimaiseen filosofiaan. Sen jälkeen hän toimii Dalai Laman tulkkina useita vuosia ja hän on myös luennoinut yliopistoissa ympäri maailmaa tästä aiheesta ja buddhalaisuuteen liittyvistä aiheista sekä aiheista, jotka eivät suoranaisesti liity buddhalaisuuteen. Hän on myös kirjoittanut yhdessä Dalai Laman kanssa kirjoja, esimerkiksi Uuden vuosituhannen etiikka-nimisen kirjan. Eli tämä aihe, jota nyt tänään käsitellään, on hänelle hyvin tuttu ja läheinen. Hän on toiminut Tibet Housein, eli Dalai Laman kulttuurikeskuksen johtajana vuodesta 2011. Ja nyt annan puheenvuoron Geshelle, tai aloitamme keskustelun. Annan Geshelle vuoron puhua. So I would ask you first, Geshe La, how would you like to introduce this topic of universal ethics? Aivan ensimmäiseksi, Geshe La, haluaisin kysyä, miten haluaisitte esitellä meille tämän aiheen universaali etiikka? Okay, first of all, it is a great honor for me to be here in Finland. And so this visit, the first time I was in the Theosophical Society branch there, and people asked me, is this your first visit? So I was not too sure. So first the one visit, of course, this time, and the earlier one I was not too sure. So I had to check with Maria, whether it's my first visit. So because I was not too sure whether His Holiness the Dalai Lama visited Finland between 2004 and 2009. And then the Maria and Stina also said, yes, His Holiness visited in between that. Then this is my second visit.
because I was not too sure, traveling with His Holiness, traveled to so many countries, and because of which I was not too sure. But for example, in America, it was a many visits, so it was quite the prominent or obvious. And then to Japan also several times, and like many places several times, but Finland, I visited once. So I was just checking with them, they confirmed that yes. So I can say this is my second visit. Ensinnäkin haluaisin sanoa, että on suuri kunnia olla täällä Suomessa ja nyt kun olimme teosofisen seuran retriittikeskuksessa nyt tässä Suomen vierailuni alussa, niin minulta kysyttiin, onko tämä ensimmäinen kerta, kun olen Suomessa. Ja en ollut aivan varma siitä ja kysyin sitten Marialta, että onko hänen pyhyytensä Dalai Lama vierailut Suomessa vuosien 2004 ja 2009 välillä. Ja Maria sanoi, että kyllä, ja Stina myös varmisti tämän, että kyllä hän on sillä välillä täällä käynyt, jolloin minä sanoin, että no siinä tapauksessa tämä ei varmaankaan ole ensimmäinen kerta, koska en ollut varma, sillä matkustin hänen kanssaan noina vuosina niin paljon eri maissa, ja esimerkiksi USAssa kävimme monta kertaa, eli se oli ilmiselvää, että siellä olin käynyt niinä vuosina, ja Japanissakin kävimme, mutta Suomesta en ollut varma, mutta koska hän vieraili täällä niinä vuosina, niin silloin voin sanoa, että tämä on minun toinen kertani Suomessa. So the many people they ask me, oh, you traveled to so many places. Tell me which is the your favorite place. What is your favorite food? So to be very that the I apologize to the audience that this is the most boring question to me. Olen matkustanut todella monissa maissa hänen kanssaan ja ihmiset usein kysyvät minulta, että mikä on sinun lempipaikkasi tai mikä on sinun lempiruokasi, niin pyydän anteeksi nyt yleisöltä, mutta tämä on mielestäni kaikkein tyysin mahdollinen kysymys, joka minulta voidaan kysyä. Because the particularly in the context of my travel a lot between these 2 years, 2004 and 2009 with His Holiness, I was only seeing the inside of the hotel, inside of the teaching hall, and inside of the car. That's it. So there's everything, everywhere you travel is the same. Inside the hall is the same, inside the car is the same, then inside the hotel is the same. Ja kun matkustin niin paljon noina vuosina 2004-2009 Dalai Laman kanssa, niin oikeastaan näin vaan hotelleja sisältä, näin sen opetustilan tai sen tilan, jossa hän antoi opetuksen, ja sitten näin auton sisältä käsin. Ja kaikkialla nämä ovat ihan samanlaisia, siis hotellit, autot ja opetustilat. Then another thing which the audience, my friends, they asked me one question which is so often, is that how you were selected as the translator of His Holiness the Dalai Lama? This was another question. Ja ystäväni ovat usein kysyneet minulta myös sellaista kysymystä, että miten sinut valittiin tähän tehtävään Dalai Laman tulkkina? And they were expecting some exotic answers, that he was very special like this. Ja he ovat odottaneet, että vastaus olisi jotenkin hyvin eksoottinen, että hän on niin erityinen. Answer is very simple, it's purely accidental. Mutta vastaus on hyvin yksinkertainen, kyse oli pelkästä sattumasta. There's nothing great, to be very honest, there's nothing great about me. It's purely accidental. Rehellisesti puhuttuna minussa ei ole mitään suuremmoista, se oli täysin sattumaa. Because of the kindness of my teacher. And then some, because the whereas Albin will not agree with me, everyone said it's cause and effect. So I agree with you to that. So the point is that what I would say is that it's purely accidental to be the translator, because there are so many people who are much, much greater than me. Niin tässä se johtui opettajani ystävällisyydestä ja nyt Albi on varmasti eri mieltä minun kanssani hävettä, että on olemassa syyn ja seurauksen laki, mikä tietysti on, mutta silti sanoisin nyt, että tässä oli kyse puhtaasta sattumasta, koska on olemassa minua paljon taitavampia henkilöitä. So one thing that I like to also share with you is that since my childhood and particularly around age 16, 17, 18, 19,
the teenage age, when I was teenage. So there my passion was in mathematics and physics. Ja sellainen asia, jonka haluaisin myös jakaa kanssanne, on, että lapsuudessa ja myös nuoruudessa, erityisesti 16, 17, 18, 19-vuotiaana ja teiniässä, minun intohimoni oli matematiikka ja fysiikka. So it's for some reasons that after my high school, I was then deviated into the Buddhist philosophy. Otherwise, had it been the case that I drove in the direction the way intended since my childhood, more like the last years of my high school, I would have been into physics. Mutta sitten erilaisten asioiden seurauksena minä päädyin opiskelemaan buddhalaista filosofiaa lukion jälkeen, mutta jos asiat olisivat menneet, kuten niiden vaikutti olevan määrätty menevän, niin olisin päätynyt opiskelemaan varmasti fysiikkaa tai matematiikkaa. So as the Alvin brought up the issue of the universal ethics, so how is this to be deduced? And for sure, there are many interesting questions Alvin prepared, which would be so relevant to the audience and for the for the Finland and for the world as well. There are many interesting topics. So basically, the idea is universal ethics is about how. His Holiness the Dalai Lama, wherever he travels, particularly meeting with experts like the social scientist, medical scientist, then the educationist, and environmentalist, and the of course the politicians, even the business, the CEOs and so forth. One question which is coming up so often is that while modern education. Is growing to such a height of advancement, still the world that we live in, it is really going downturn, where we see that more and more miseries are coming up, and the problems internationally, nationally, community, even in the family. Family breakups is so, they're nowadays becoming so common. Where are we going wrong? This was a question asked to His Holiness. So without any hesitation, His Holiness says that this is where the modern education could not answer. So modern education is lacking one aspect, which is to work on the development of the heart. That part is missing. So it only focuses on the development of the brain. If a child is able to say 2 + 2 = 4, you pass. And but even if the child has the capacity to, or the potential to become the second Mahatma Gandhi, or the second Martin Luther King Jr., if the child says 2 + 2 = 4-ish, then finish. You are not counted to be educated. So this is the plight, very sad plight, of the modern education. So this is because of the lack of emphasis on the development of the heart. So there, His Holiness says that development of the heart must be introduced, not from the religious context. Religious context becomes very complicated because many people are atheists. They don't believe in religion at all. And then people who believe in religion, again, they are divided by the different religious traditions, so they don't agree with each other. So there must be a system which would bring everybody together, and particularly in the context of the education. That he calls as the universal ethics or the secular ethics. Niin, ja kun hänenkin yhdeltään Dalai Lamaltaa, kun hän on tavannut eri alojen asiantuntijoiden kanssa ympäri maailmaa, hän on tavannut tiedemiesten kanssa, hän on tavannut lääketieteen edustajien kanssa, ympäristökysymyksiin perehtyneiden ihmisten kanssa, koulutukseen perehtyneiden tai bisnesalan ihmisten toimitusjohtajien kanssa, niin kysymys, joka on noussut esiin, on ollut se, että vaikka maailmassa on modernin koulutuksen avulla saatu paljon edistystä aikaan,
niin siitä huolimatta maailman tila tuntuu menneen huonompaan suuntaan. On tullut paljon lisää sosiaalisia ongelmia, on kansainvälistä eripuraa, kansallista eripuraa, perheiden sisällä perheet hajoavat. Ja hänen pyydetään kysytty sitä, että mikä on mennyt väärin, mistä tämä johtuu, tämä negatiivinen kehitys. Ja silloin hän on epäröimättä vastannut, että se, missä nykyaikainen koulutus ei ole onnistunut, on, että vaikka aivojen kapasiteettia on kehitetty ja onnistuttu kehittämään, niin sydämen kapasiteettia ei ole kehitetty samaa tahtia, vaan se on jätetty vaille huomiota. Eli jos lapsi osaa sanoa, että 2 + 2 = 4, niin hän pääsee läpi kokeesta ja luokalta. Mutta siinä, jos onkin lapsi, jolla olisi potentiaalia tulla seuraavaksi Mahatma Gandhiksi tai seuraavaksi Martin Luther Kingiksi, niin jos hän vastaa matemaattiseen kysymykseen, että 2 + 2 = suunnilleen 4 tai noin 4, niin ei hän pääse läpi kokeesta. Eli tässä on nyt se, mikä on nykykoulutuksen tai nykyisen koulutussysteemin puute, on tämä sydämen puolen kehittäminen. So, as you explained, niin, ja sitten hänen pyyteensä Dalai Lama on sanonut, että tästä sydämen taitojen kehittämisestä, että se pitäisi tapahtua uskontojen ulkopuolella. Sillä on paljon ihmisiä, jotka eivät usko mihinkään uskontoon, tai sitten on ihmisiä, jotka uskovat johonkin uskontoon, mutta he jakautuvat eri uskontokuntiin. Eli pitäisi löytää tapa, jolla kaikki saadaan tuotua yhteen. So, as you are explaining, the universal ethics is outside of the context of religion. And when His Holiness the Dalai Lama has advanced this idea of ethics over time, initially he used the expression secular ethics, but then that now we're speaking of universal ethics. How would you explain that transition? Ja kun nyt puhutaan universaalista etiikasta, joka siis sanojen mukaan on uskontojen rajat ylittävää tai niiden ulkopuolista, niin tämä ajatus universaalista etiikasta, jonka Dalai Lama alun perin lanseerasi, hän käytti termiä sekulaarietiikka. No, mutta nyt puhutaan universaalista etiikasta, niin miten selittäisitte tämän, että ollaan siirrytty käyttämään termiä universaalietiikka? This is a very serious question. What happened was that initially His Holiness of course came up with the concept to bring together, bring to harmony people of all walks of life from different religions and believers, non-believers, everyone together. So this is what His Holiness sees as the essence of the what is required today. Today for the world to come into one entity as a one family. And then for that matter, His Holiness came up with the concept of the secular ethics. So this word secular, His Holiness was very clear that it is a connotation, the way this word secular is used in the context of the Indian constitution. Indian constitution is very secular in nature. So here, secularism doesn't have the connotation rejection religions. Instead, it embraces all religions and including the non-believers. So this is the basic concept. Whereas many of the people who adhere to religions, so they see secularism as a system to reject religions. So therefore, this was brought up to the attention of His Holiness oftentimes by people who are aware of these complications. And then I think 2012,
around 2012. Then His Holiness is very flexible. For him, the labels doesn't matter. The meaning, finally, the world must come as one family, come together as one family. As long as a principle is there, to create a principle which brings the whole the world citizens into one family, this is the purpose. For that matter, whichever, whether you call it secular ethics or universal ethics, what works, he will be happy to use that. So by like 2012 and 13, then he changed this label in order to accommodate even those people who are little antagonistic to the word secularism. So he changed it from the secular ethics to universal ethics. Tämän tärkeä kysymys. Ja siis alun perin tämä ajatus siitä, että voitaisiin luoda harmoniaa tuomalla kaikki yhteen eri elämän alueilta ja eri uskontojen alueilta ja myös ne, jotka eivät kuulu mihinkään uskontokuntaan, niin että saataisiin koko maailma tuotua yhteen yhdeksi suureksi perheeksi, niin se on se pääajatus tämän taustalla, tai oli silloinkin, kun hänen pyhyytensä Dalai Lama esitteli tämän konseptin sekulaarietiikka. Mutta hän käytti sanaa sekulaari siinä mielessä, jossa sitä käytetään Intian perustuslaissa. Ja Intian perustuslaissa sana sekulaari ei rajaa pois uskontoja, päinvastoin. Se ottaa huomioon ja laskee mukaan kaikki eri uskontokunnat tasapuolisesti ja myös ne, jotka eivät kuulu mihinkään uskontokuntaan. Mutta silti monet, jotka harjoittavat jotain uskontoa, kokivat tämän sanan sekulääri siinä mielessä, että se jollain tavoin pyrkisi jättämään uskonnot kokonaan ulkopuolelle ja puhumaan ainoastaan ei-uskonnollisessa kontekstissa tästä asiasta. Ja tämä sitten tuotiin tällä elämän tietoon, että ihmiset ovat tämän näin mieltäneet, ja noin vuonna 2012 sitten hän oli hyvin joustava tämän suhteen, ettei hänellä ollut väliä sillä, millä nimellä tätä kutsutaan, kun ideana on saada koko maailma yhteen isona perheenä, niin silloin hän päätti ruveta käyttämään tätä. Hänellä ei ollut väliä, että mikä se nimi on, jota siitä käytetään, ja vuonna 2012-2013 hän sitten vaihtoi tämän nimen siihen, koska oli sellaisia ihmisiä, jotka kokivat jotenkin vähän niin kuin vastahakoisuutta tätä sanaa sekulääri kohtaan. So, if that is really around the definition of what we're talking about, universal ethics here, if we were to then turn to the question of the relevance, why is it relevant? Why is universal ethics so important today? You mentioned the downturn, but where does it apply in there? Ja nyt tässä siis saatiin tämä määritelmä tälle, mitä universaali etiikka tarkoittaa sanana, mutta mikä on sen merkitys? Minkä takia se on tärkeää meille? Mikä on se sen tärkeys? Again, this is the very interesting topic, but I would say that in this world, say Europe, generally speaking, okay, I cannot really say that this is Solis's view, but my point of view, having traveled to various places, we see that Europe in general, is more thinking about the world. This is what I noticed. Tämä on jälleen kiinnostava aihe. Ja nyt tässä maailmassa ja Euroopan alueella, en tietenkään voi sanoa, että tämä on Dalai Laman näkemys, mutta itse kun olen matkustanut eri maissa ja nähnyt maailmaa, niin sanoisin, että Euroopassa tuntuu mielestäni olevan niin, että ajatellaan koko maailmaa hyvin paljon.
So I'm speaking from the point of view of my exposure to the common people of the of the Europe and the other countries, and also from the point of view of the being having had the opportunity to be a part of the audience, to observe the various Senate meetings and the parliamentarians from the various countries. From there, I could see that usually in Europe, they talk about the world. In the other places, let's say America, they talk about America. This is the reality. Niin, ja kun olen nähnyt yleisellä tasolla tavallisia ihmisiä Euroopassa ja muissa maissa, ja sitten sen lisäksi olen saanut näkökulmaa siihen, että olen päässyt näkemään erilaisia senaatin istuntoja tai eduskuntien istuntoja, niin olen saanut sen käsityksen, että Euroopassa ajatellaan hyvin paljon koko maailman asioita, kun taas esimerkiksi USA:ssa ajatellaan USA:n asioita. So the relevance of the universal ethics, more, say, the superficially speaking, or more immediate, say, the Europe in general may not feel the much relevance because they already think about university of the world at large. And whereas the other countries, they think more of one's own, simply confined to one's own cocoon. So there, it may be more relevant there. But to be very honest, those who simply remain in the cocoon of one's own country and community, of course, they have a great responsibility to expand the horizon of their sense of responsibility. Now seeing that the world, there's a total globalization happening from every respect, number one. And even those from Europe, Europeans, I see that the you also have the, you do that, you implement, you are more thinking globally. So it is important to share this view of the global universal thinking to the people of the other nations. Ja nyt jos mietitään tätä universaalin etiikan merkitystä, niin täällä Euroopassa se ei välttämättä sen tärkeys tunnu niin akuutilta, koska täällä Euroopassa jo ajatellaan paljon globaalimmin ja koko maailmanlaajuisesti, kun verrataan muihin maihin, joissa usein ihmiset elävät hyvin sinä niin kuin oman elämänpiirinsä sulkeutuneina. Ja rehellisesti sanottuna, niin kyllähän heidän velvollisuutenaan on laajentaa sitä katsomustaan ja elämänpiiriään, koska nyt globalisaatio on tapahtunut niin monella alueella tässä maailmassa, mutta myös eurooppalaiset, vaikka täällä jo ajatellaankin koko maailman perspektiivistä, niin silti on tärkeää, että jaetaan ja viedään eteenpäin tätä universaalia ajattelua. So now let's say the relevance on the international level. For example, say the one country, the leader of one country, does not conform to the international agreements, laws, and so forth. The whole world is suffering. And then nationally speaking, if the leader is so focused on one's own position, one's own the chair, and just simply disregard the growth of the nation, the growth of the citizens, it can have a great hazardous effect on the citizens, on the nation, and on the community level, on the family level. Family level, when this feeling of the ethics is missing, then the family breakups happen so easily. So then, when the family breakups happen, is it pleasant, the feeling? Not at all. It's so painful. Of course, on the parents, on the side of the couple, also such a heartbreaking to the children,
And this is the parents, they love their children the most, and then you are giving the worst of the legacy to the children, to make the children suffer in hell, direct, to see that the two people in this universe to whom they love the most, they see that they are being split, divided, fighting. And they love you both. So this is all because of something going wrong. Something there in the ethics in the family. So this is something that is required on the university, everywhere in the world. Ja nyt jos ajatellaan, että tätä tärkeyttä kansainvälisellä tasolla, niin voidaan myös ajatella ensin kansalliselta tasolta, että jos on jonkun maan johtaja, niin hän ei pysty kaikkia maailman lakeja säätämään ja päättämään kaikkien maailman maiden asioista, mutta heijastuu paitsi kansakunnan hyvinvointiin myös ihan yksittäisten perheiden tasolle ja tulee enemmän tilanteita, joissa perheet hajoavat ja se ei tietenkään ole kenenkään kannalta miellyttävää. Se on hyvin epämiellyttävää ja kivuliasta paitsi vanhemmille itselleen, jotka eroavat, mutta myös lapsille, jotka näkevät, että ne ihmiset, joita he kaikkein eniten maailmassa rakastavat, päätyvät tällä tavalla olemaan tai kärsimään näin paljon. Ja se on erittäin ikävää, että silloin vanhemmat antavat lapsillensa tällaisen kärsimyksen, sen sijaan, että he voisivat, tai vaikka haluavat hyvää lapsillensa. As you say, it seems that ethics is operating at different levels. The family level, the local level, the national level, and then this global level. So if we were to keep the discussion for a moment more on the global level, let's say in history we have the United Nations, the UN has this Declaration of Human Rights. How would you connect that with this idea of universal ethics? Is it enough? Is this to go further with? How? Ja kuten sanoitte, niin tämä kysymys etiikasta on hyvin monitasoinen ja tärkeä paitsi perheen tasolla, myös kansallisella tasolla ja sitten globaalilla tasolla. Ja nyt jos pysytellään hetken aikaa tällä globaalilla tasolla, niin YK on YK, joka toimii globaalisti tai kansainvälisesti, on julistanut ihmisoikeusjulistuksen. Onko se tarpeeksi vai pitääkö siitä vielä mennä jollain tavoin eteenpäin? On the global level, the leaders of the different countries, they play a very important role. And when one leader, particularly more a leader of a more powerful country, when he or she is not ready to comply with the agreements on the United Nations level, then the United Nations will fall apart. So therefore, we see that we cannot, with ordinary people, we cannot go there and talk to the, for example, Trump. Hey, you have to change. No, we cannot talk. So another point is that what is happening now, see in what way we can influence the local, and then from there influence the government of your own country, and then they say come up in some cases, even the activists, social activists, they also need to come out, speak out, and then newspapers, media, and then let him be heard, particularly, you know, say the people there, like the leaders of the different countries who are directly involved
This is one thing. So in this connection, short term and long term, what I said now is the short term, how we can possibly bring about, say, the better universal ethics on the more the international level. Then the long term, His Holiness says, that finally even these leaders, they come from the children. Children today, the leaders of the world, 50 years later, 60 years later, they are amidst the young children now, who are born now, who are just like age, maybe say the, those who are age 10, 15. So these people, among these, so we see as somebody who is, just another boy there, another girl there. These will become the leaders of the world 40 years ago, 40 years later, 50 years later, 60 years later. So their thinking must be shaped to think about the future. We should also think about a long-term measure in the future. For that matter, the education plays a very important role, because this is what His Holiness, very strong, his belief and confidence. Finally, what shapes our thinking here? Why? The people in the West, Western leader, West meaning the Europe, European leaders, their thinking is more thinking about the whole world. And why others, they think more confined to very narrowly towards one country? Because of the difference in the education system, because of the difference in the basic cultural thinking. So this thinking shapes a person very differently. And this thinking, where do we get it? We see that the prime of our youth, all of us, the prime of a youth, like 20 years, if not 20 years, at least like 10, 15 years we spend in the schools, college and universities. This is a prime of youth where the actual shaping happens. So there, the whole syllabus that is provided to the child, you look at it and there is no heart development. When that happens, how can expect this child to grow, suddenly grow with the universal ethics or grow with universal the thinking? This is something which is totally the not feasible. So therefore, His Holiness believes that immediate measures people are taking to the best they can. But long-term measure, we must bring about change in the education system. There, change doesn't mean that we have to replace it, but simply supplement this with a program to develop the heart for the young ones, then those in the college, those in the university. So this should be a major, the revolution that should be taking place in the world. And that too, we can't expect, for example, say His Holiness the Dalai Lama, to be very honest, His Holiness the Dalai Lama, he is a world leader. At the same time, say there should be a platform, the platform, meaning that, for example, say if Finland government picks up this idea, then at least you can implement this on the national level. Then others can see that this is very successful. People graduating, people coming out from this system, they are very compassionate. They are so loving, caring towards the world. They are so they thought. Let's say the university programs, PhD students. Most of them, they are doing PhD programs and PhD studies on the universal responsibilities. Be it business, be it environment, be it computer science, it doesn't matter. But something to do with the whole world. So if that is what, if the majority interest is driven more towards the universal, if that is happening, it's a very positive sign that the people, how the education is designed in a proper way, that the children, they are going to be very good leaders in the future. So this should be a long-term measure. Niin, nyt siis globaalilla tasolla, jos puhutaan eri maiden johtajista, niin tärkeät on tietysti, että tällaiset paljon valtaa omaavat johtajat kantavat vastuun, ja jos he eivät ole valmiita seuraamaan näitä YK-sopimuksia, niin silloinhan YK
hajoaa ja menettää merkityksensä, mutta kukaan tavallinen ihminen ei tietenkään voi mennä sanomaan vaikka Trumpille, että hei Trump, sinun pitää muuttua, vaan sen täytyy tulla sen vaikutuksen sillä tavalla, että lähtee ensin vaikuttamaan paikallisesti omaan ympäristöönsä ja sitten sitä kautta oman maansa hallitukseen ja sitten yhteiskunnalliset aktivistit ovat hyvin tärkeitä ja uutiset, media, niin että saadaan ääni kuuluville näiden sellaisten johtajien äänet, jotka ovat suoraan tällaisten asioiden kanssa tekemisissä, että heidän äänensä saadaan kaikkien kuuluville. Ja tämä on tätä niin kuin lyhyemmän tähtäimen vaikutusta, mutta sitten jos puhutaan pidemmän tähtäimen vaikutuksesta, niin nyt nämä, jotka ovat johtajia ja jotka tulevat tulevaisuudessa olemaan eri maiden ja kansainvälisiä johtajia, niin ne ovat lapsia, joista on tulossa johtajia myöhemmin. Eli jos ajatellaan 50 vuotta tai 60 vuotta eteenpäin, niin nyt ne johtajat, jotka silloin ovat johtajia, ovat tällä hetkellä pieniä lapsia. Eli me vietämme koulussa hyvin pitkän ajan. Me vietämme, jolle nyt 20 vuotta, niin 10, 15, jopa 20 vuotta koulussa ja sitten yliopistossa. Ja nyt kun me katsomme jotain koululaista, niin me ajattelemme, että hän nyt on vain yksi tyttö tai poika muiden joukossa. Mutta 40 vuoden päästä, 60 vuoden päästä hän saattaa olla tärkeä johtaja kansakunnalle tai kansainvälisesti. Ja sen takia on hyvin tärkeää nyt muokata näiden ihmisten ajattelua, jotka tulevaisuudessa ovat tekemässä päätöksiä. Ja tämä on se, mitä Dalai Lama pitää hyvin tärkeänä. Ja täällä länsimaissa, erityisesti Euroopassa, johtajat ajattelevat globaalimmin, mutta mistä johtuu, että muualla maailmassa ei ole yhtä paljon sellaista koko maailmaa huomioon ottavaa ajattelua. Ja hän on tullut siihen tulokseen, että se johtuu koulutuksen tasosta. Ja sen takia on hyvin tärkeää, että saataisiin sellainen koulutus kaikkialle, joka auttaisi muokkaamaan ihmisten ajattelua sellaiseen suuntaan, että parin kymmenen vuoden päästä, kun on vietetty, kun he ovat käyneet läpi koulutuksensa ja näin, niin heillä on myös sydän kehittynyt. Ja tällä hetkellä nyt suurimmassa osassa maailmaa koulutus ei ota huomioon tätä sydämen kehitystä, eikä voida olettaa, että he sitten yhtäkkiä olisivat kykeneviä sellaiseen universaaliin ajatteluun ja kaikkien huomioon ottamiseen. Sitä ei voida olettaa, se ei ole niin kuin järkeenkäypää, että he yhtäkkiä siihen kykenisivät, ellei heitä ole siihen pikkuhiljaa koulutettu. Eli on siis eri asia se, että tehdään niin kuin välittömiä ratkaisuja ja ne ovat tärkeitä, mutta sitten on tämä pitkän ajan tai pitkän tähtäimen ajattelu, joka liittyy tähän koulutukseen ja sitä kautta saadaan. Ei koulutussysteemiä tarvitse kokonaan muuttaa, mutta siihen pitää tuoda lisää tällaista, lisäksi tällaista sydämen kehittämistä. Sitä pitää saada sinne enemmän ja sitä kautta saadaan sitten vallankumouksellisia tuloksia aikaan maailmassa. So if I understand correctly, it's a combination of top down and bottom up. And if we were to think in terms of the order as you just presented it, it's the education, it's the academic education that really is going to inform and lead to the policy. So in practice, when one is speaking of education of universal ethics at the different levels that you mentioned, as young, and then high school, and then university level, what would the curriculum look like at those levels? Ja jos nyt oikein ymmärrän, niin tässä tarvitaan sekä lähestymistä ruohonjuuritasolta ylöspäin ja sitten taas ylhäältä päin ruohonjuuritasolle päin. Ja nyt jos ajatellaan tämmöistä akateemista vaikutusta siihen, että miten saadaan näitä erilaisia
toimintatapoja muokattua, niin miltä tämä näyttäisi tämä opetusohjelma sitten, jos puhutaan nyt esimerkiksi lukio- tai nuorten koulutuksesta esimerkiksi lukiossa? Ja aikaisemmin tässä tulkinta jäi sanomatta, että myös Geshe-la sanoi sitä, että esimerkiksi sitten, jos päästään sellaisiin tuloksiin, että siinä vaiheessa, kun ihmiset tekevät esimerkiksi tohtorin väitöskirjaansa, niin heidän oli sitten heidän opintoalueensa, mikä tahansa, vaikka liittyisi bisnekseen tai liittyisi ilmastonmuutokseen tai mihin tahansa, mutta jos se ottaa huomioon koko maailman perspektiivin, niin sillä tavalla sitten muu maailma näkee myös, että ahaa, tuolla ihmiset ottavat huomioon koko maailman perspektiivin, ja se toimii, silloin tämä maa, jossa tämmöinen on onnistunut, toimii esimerkkinä muulle maailmalle. Okay, this I think is the most important part of the today's talk. The topic that you raised now is about what kind of curriculum to be introduced in the schools, universities, college, and then on the workplace and so forth. It was before 2012, the introducing the universal ethics was introduced first in Canada, particularly in the form of a teachers' training program. As a part of the teachers' training program, then this universal ethics was introduced. So the teachers, they were expected to teach this universal ethics to the students. So teachers were trained to introduce this concept to the students. Then I remember 2012, it was extremely the great success was introduced in Delhi University. Under Delhi University, there are about like, I think 80 something colleges. And it was the first year, like a pilot project, and I was a part of that. And particularly the Pro Vice Chancellor, the second top position holder of the Delhi University, he was taking the initiative personally, and because of which it was a grand success. So how it was applied was that he then recruited people who are passionate about this concept, and then they were requested to be the leading the members of this, and then was advertised in the various like 80 something colleges under Delhi University, and from there he picked up like 17 as a pilot project, 17 college was picked up, and the teachers were also made it optional. Optional meaning that anyone as a teacher, professor, lecturer interested to be a part of this and wanting to take the initiative to teach this to the students, they were all invited. And then the pilot project, there were about 17 teachers were selected, and then the workshops were given. Initially, then the experts from different disciplines, even the educationists, then the social workers, medical experts, and then the university professors. All these experts were recruited, and then form of the concept of the ethics in the different disciplines were being discussed. And then the Pro Vice Chancellor, he was also there, the second position holder was also there. And then the basic idea, the essence, the crux of the universal ethics is, he put it so beautifully, the representative of His Holiness the Dalai Lama was also there. Then Representative of His Holiness the Dalai Lama, in the course of the discussion,
the representative of Sonsa Dalma patted the provost chancellor on his knees. Then at the end of the meeting, the provost chancellor said that all the students who take this course, I don't expect them to become so highly knowledgeable with universal ethics. They can split exams. No, I don't need anything. What I want is that these students who cannot talk to somebody with eye contact, in the end of this course, they should be able to learn, they should be able to talk to other person with eye contact, with a smile. The person who cannot really pat somebody on the knees, that person should feel such a comfort, such a closeness, that they can easily pat the other person's knees. If that happens, this is the success of the universal ethics introduction in Delhi University. This is what he said. It's so beautifully concluded. The point is that, why the universal ethics? So there, for example, if you go to the market, if you go to what, the shopping mall, or to the church, or to chapel, wherever we go, people are so direct, they don't see each other. Maybe from distance they see each other. The moment close by, they don't see each other. So this is where we create a superficial barrier amongst each other. So this is the one which creates doubts, suspicion. With the doubt and suspicion created, then the feeling of love and affection is not there. Without this, you simply don't care about the other person. The moment you don't care, others will also not care about you. Then the conflicts arise. So where's the harmony? This is the problem. Seeing this, then the first it was launched in India. It was so successfully launched in Delhi University in 17 colleges. Believe it or not, I was in the program for whole one year, and all the teachers who were involved in this teaching, we meet once in a month to discuss the problems, challenges, and the good sides. They share the experience for like 5 minutes to a meeting, each of the teachers, and then challenges. And then the other teachers will share as to how this challenge can possibly be addressed. It was a grand, grand success. Now, at the His Holiness the Dalai Lama, because of his inspirations, his constant advice, Emory University in America took the initiative to really start this universal ethics and design the whole course, whole curriculum, whole textbook as a curriculum for the junior school, for the high school, for the university level. So all these textbooks were already designed over the years time. And now it was very recently, April, it was launched there. So that program is known as C-Learning, S-E-E, learning. C is secular ethics, secular emotional ethical learning. Secular emotional ethical learning. So in the West, before that there is SEL, secular emotional learning. No, the word is social emotional learning. So now what they have is C-Learning, social emotional ethical learning. So this was launched very recently, a recent meeting about like 2 months ago, it was launched. And good thing about this program is that anybody in the world, any institution, any group who wants to introduce this in their own institution, the Emory University would be so happy to freely offer that course to you. Of course, the basic logistics have to be taken care of. Otherwise, everything is free of charge, and you can also affiliate to this program. So this is something which is all universally on global level. It was launched in April. Niin, siis,
Niin, eli tärkeintä on nyt sitten se, että nämä asiat tuodaan esiin kouluissa, työpaikoilla, yliopistoissa ja korkeakouluissa. Ja tämä on nyt mielestäni kaikkein tärkein osa tätä aihetta, että miten tämä saadaan tuotua näihin paikkoihin. Ja ensimmäisen kerran vuonna 2012 suurin piirtein niin universaalia etiikkaa alettiin opettaa Kanadassa. Siellä oli opettajakoulutusohjelma, jossa opettajia koulutettiin universaalin etiikan saralla ja heidän tehtävänään oli sitten opettaa tätä oppilaille. Ja se oli todella suuri menestys tämä vuonna 2012 ollut. Ensimmäinen vaihe tai ensimmäinen projekti, jonka jälkeen myös Delhin yliopistossa, jossa on noin 80 tai jossa on 80 eri tiedekuntaa, niin siellä aloitettiin tämmöinen pilottiprojekti vuoden ja minä olin siinä mukana. Ja siellä Delhin yliopiston provosti, joka oli itse hyvin kiinnostunut tästä aiheesta, hän oli henkilökohtaisesti paljon osallistui ja hän sai sitten mukaan innostuneita ihmisiä paljon ja siinä oli paljon johtavia henkilöitä mukana. Ja sitä mainostettiin tätä pilottiprojektia kaikissa 80 tiedekunnassa. Sieltä lopulta noin 17 tiedekuntaa lähti mukaan tähän projektiin ja siellä annettiin opettajille mahdollisuus osallistua vapaaehtoisesti. Tarkoittain, että kuka tahansa, joka oli kiinnostunut, sai tulla tähän ja saada koulutusta ja sitten opettaa tätä universaalia etiikkaa opiskelijoille. Ja lopulta siihen valikoitui 17 opettajaa, jotka osallistuivat erilaisiin työpajoihin ja koulutuksiin. Siinä oli eri alojen asiantuntijoita, oli koulutuksen saralta, sosiologia, lääketiede, business, kaikilta eri osa-alueilta. Ja heille opetettiin tätä etiikkaa. Ja provosti itse oli aktiivisesti mukana ja hän puhui asiasta eräässä seminaarissa niin kauniisti, että kun siellä oli hänen pyyteensä Dalai Laman edustaja oli paikalla, niin provostin puhuttua universaalista etiikasta niin kauniisti Dalai Laman edustaja taputti provostia polvelle. Ja silloin provosti sanoi, että siis kaikki ne opiskelijat, jotka ovat ottaneet tämän opinto-ohjelman tai nämä kurssit valinneet, niin oletuksena ei suinkaan ole, että heillä tulee olemaan mitään valtavaa teoreettista ymmärrystä ja tietoa tästä universaalista etiikasta, mutta jos he kykenevät katsomaan ihmisiä silmiin sen jälkeen, jos sellaiset oppilaat, jotka eivät pysty katsomaan toisia silmiin esimerkiksi mennessänsä vaikka torille tai ostoskeskukseen, niin he pystyvätkin katsomaan toista silmiin ja hymyilemään. Ja jos he pystyvät tuntemaan sellaista läheisyyden tunnetta toisia ihmisiä kohtaan, että he voivat taputtaa heitä polvelle, niin silloin Delhin yliopisto on onnistunut tässä universaalin etiikan opetusohjelmassaan. Sillä meillä usein on niin, että kun me lähdemme, vaikka menemme torille tai ostoskeskukseen, kirkkoon, kappeliin, minne vaan, niin ihmiset eivät katso toisiansa. Ja sitä kautta meidän välillemme syntyy se raja-aita, joka synnyttää epäluuloa ja sitä kautta johtaa siihen, että me emme välitä toisistamme. Ja sitten sitä kautta taas nousee ristiriitaa ja konfliktia, eikä ole harmoniaa. Joten tämä ensimmäinen pilottihanke, joka siellä Delhissä sitten oli, me 17 tiedekunnan opettajien kanssa vuoden ajan minä olin mukana siinä projektissa niin, että tapasin heitä säännöllisesti kerran kuussa ja he saivat jokainen kertoa 5 minuutin verran siitä, millaista on ollut ja mitä on tapahtunut ja sitten puhuttiin haasteita, joista he kertoivat haasteista, joita olivat kohdanneet ja muutkin opettajat saivat sitten ehdottaa
ratkaisuja. Ja tämä oli niin menestynyt tämä Delhin yliopiston pilottiprojekti, että Emory-yliopisto USA:ssa päätti ottaa myös universaalin etiikan ohjelmaansa. Ja siellä on nyt lanseerattu uusi hanke ja on suunniteltu opetusohjelma lukioihin ja on suunniteltu oppikirjat ja kaikki. Ja tämä, siitä ei ole kovin kauaa, kun tämä lanseerattiin tämä uusi hanke. Se oli huhtikuussa ja sen hankkeen nimi on C-learning, eli C-oppiminen, S-E-E, S viitaten sekulääriin. No. Social. Sosiaaliseen. S viittaa sosiaaliseen. Ensimmäinen E emotionaaliseen ja toinen E eettiseen oppimiseen. Ja kuka tahansa, joka on kiinnostunut menemään tähän koulutukseen ihan kansainvälisesti, saa osallistua. Emory-yliopisto tarjoaa tämän opetusohjelman ilmaiseksi. Tietenkin kaikki niin kuin peruskulut pitää sitten itse kattaa, mutta he toivottavat tervetulleeksi kaikki, jotka ovat kiinnostuneita kouluttautumaan tässä koulutuksessa. So this is within the context of an established framework of academia. And as you described it, this is supplementing the academic system that already exists, adding something maybe not so revolutionary, adding something merely. I would bring it one step closer, however, to the local or the personal level. So outside of the academic, outside of the theory or the curriculum, for the common person who may not be in school, what is it for them, this idea of universal ethics? And if I could go one step further, in India or Buddhist, they have an idea of karma. That may be one reason to follow or learn about ethics. And somebody following another religion might have the idea of God, and they might have that reason for ethics. But what about for somebody that doesn't follow either of those? What is it that's going to drive them there? Ja näin siis ymmärsin, että tämän akateemisessa kontekstissa nyt on lähdetty lisäämään jotakin koulutusohjelmiin ja peruskoulutukseen lukioissa ja yliopistoissakin, ja on lisätty jotakin uutta opetusohjelmaan, joka tuo siihen uudenlaista näkökulmaa. Mutta mitä jos puhutaan koulujen ulkopuolella, sellaiset ihmiset, jotka eivät ole koulussa, niin miten heidän kannaltaan tämän universaali etiikan tärkeys ilmenee? Ja erityisesti jos ajatellaan ihmisiä, kun esimerkiksi Intiassa on paljon ihmisiä, jotka uskovat karmaan, ja sitten on ihmisiä toisaalta, jotka uskovat Jumalaan, niin ehkä heille tämä eettisen käyttäytymisen tarpeellisuus on selvempää, tai heillä on niin kuin selvempi syy käyttäytyä eettisesti. Mutta jos ajatellaan ihmistä, jolla ei ole tämmöistä uskoa karmaan tai Jumalaan, niin mikä olisi hänelle syy toimia eettisesti? Okay, this is a very challenging question. Extremely challenging question. In the first place, I'd like to share with you as to first, what is universal? Number two, what is mean by ethics? Ethics. Once you understand this, then if ethics is to do something good, then what about those people? Say those who believe in God, there's God-fearing concept. Oh, I have to do good, otherwise I'll suffer in the future. The final judgment, the problem is there. And then if you believe in the concept of karma, oh, the karmic consequence is there. What about those people who don't believe in karma, who don't believe in God? Then what is the basis, the ground for them to act ethically,
for them to act in a nice way, in a good way, which the society was considered good. So in the first place, what is ethics? Ethics in the context of the universal ethics. So here are the, before we go into what is ethics, the people, the citizens of the world, are citizens of the world, what do they want? They want the broken world or they want a harmonious world? This is the point. They want a harmonious world or they want wars, they want one nation annexing another nation, and then the one religion destroying other religion. Is this what we want, or we want more harmonious? What do you want? We have to think of the goal. So, okay, so like 2,000 years ago, 4,000 years ago, okay, the small wars happened here and the globalization was not there. Wars were happening between the kingdoms and so forth. And then the religions, they stay more independent of each other. Okay, the, say the Hinduism in India, India's a little more complex, but within India also in those days, it was many kingdoms. It's not just, you know, it's like one India as a big country now. Many kingdoms, so one kingdom following Buddhism, another kingdom following Hinduism. Okay, and there's still another kingdom following Jainism, and so the Israel followed Judaism, and then, say, in the Europe, in America, more predominantly Christianity, and around the Arabic nations, the Islam, okay, they're more independent. Now, globalized. So they trying to destroy the other side is becoming so the evident nowadays. So what do we want? What do we want? We want a broken world or we want a harmonious world? This is the point. If you want a harmonious world, there must be a system which will make the world harmonious. So that system which the individuals, which the governments, which the community, and on the national level, international level, and that the system which keeps the whole world, say the family intact, and the community intact, and the nation intact, and the international intact. So that system is ethics. So now universal ethics means ethics which is not simply accepted by, okay, the Christians, so yeah, we have to follow the Ten Commandments. Okay, and what about the people who are the atheists? Why should we have to follow Ten Commandments? We don't believe in this religion. And Buddhism, oh, we have to follow, we have to refrain from 10 non-virtuous karmas. And the atheists, again, non-believers, say, why should we follow that? It has to do with Buddhism, not really with us. So what is that system which universally everybody will agree? So that system, His Holiness calls as a universal ethics, a system of ethics, a system which will bring the whole humanity come to one family, whether on the national level, international level, community level, or the family level. So that system. Now the question is that, okay, this system, if you are just the family, the father or mother or a brother, sister, this is one thing. Then the leader of a nation or the CEO of a company or a religious leader or the prime minister, president of the nation, or the leader of a very powerful country on the international level, and then the secretary general of UNO. Okay, so when you look at this, then the question is, if they don't believe in God, if they don't believe in karma, then they dictate the whole nation, they dictate the whole world, they dictate the whole community, they dictate the whole the business community, the company, they dictate your own religious denominations. It's very scary, very dangerous, if they don't have a basis for them to see that, yes, universal ethics makes sense. This ethics is relevant to me. Okay, so what is that? For those people who believe in God,
Then there's a God-fearing, concept of God-fearing, yes. Those people who believe in karma, that's concept of karma. Okay, if I don't abide by the karma, then I'll have to suffer the consequence of karma. Then what about those people who don't believe in either of these two? So what would be the ground for them to say that, yes, I have to be good? Okay, so in the first place, ethics. Niin, tämä on hyvin haastava kysymys. Eli nyt puhutaan universaalista etiikasta ja siitä, että halutaan tehdä jotakin hyvää. Ja nyt jos on joku, joka elää Jumalan pelossa, niin hän haluaa tehdä hyvää sen takia, että hän uskoo viimeiseen tuomioon. Tai joku, joka uskoo karmallakin, hän haluaa tehdä hyvää, jotta karmalliset tulokset olisivat hyviä. Mutta mitä jos onkin henkilö, joka ei usko kumpaakaan näistä tai mihinkään tällaiseen konseptiin? Mistä syystä heille sitten olisi tärkeää henkilökohtaisesti, että he tekisivät hyviä asioita ja käyttäytyisivät eettisellä tavalla? Ennen vanhaa Intiassa esimerkiksi oli paljon eri kuningaskuntia ja uskonnot oli sillä tavalla erillään, että yhdessä kuningaskunnassa harjoitettiin buddhalaisuutta, yhdessä hindulaisuutta, yhdessä jainilaisuutta ja sitten muualla maailmassa vaikka ajateltiin, että Israelissa oli juutalaisuutta ja Euroopassa ja USAssa kristinuskoa, arabimaissa islamia. Mutta nyt tästä on tullut paljon globaalimpaa ja näitä kaikkia uskontoja on eri puolilla ja nyt tulee sellainen, että miten sitten että täytyisi päästä eroon siitä toisesta ja pitäisi niin kuin, että nyt herää kysymys siitä, että mitä me haluamme. Haluammeko me hajonneen maailman vai harmonisen maailman? Ja jos haluamme harmonisen maailman, niin silloin täytyy kehittää joku tapa, jolla siihen päästään, jolla voidaan kehittää harmoninen maailma. Tapa, jolla saadaan perheistä, yhteisöistä, kansakunnista ehjiä ja tätä varten on etiikka. Ja kristitylle 10 käskyä ovat merkityksellisiä, mutta ateisti kysyy, miksi minun pitäisi 10 käskyä noudattaa. Tai buddhalaiselle 10 epähyvällistä, karmallista tekoa ovat kauhistuttavia, mutta sitten ateisti kysyy taas, että miksi minä voisin niitä tehdä aivan hyvin. Eli nyt täytyy löytää sellaiset eettiset säännöt, joista me kaikki olemme samaa mieltä. Ja siihen Dalai Lama on ehdottanut tätä universaalia etiikkaa, joka ottaa huomioon koko maailman niin, että puhutaan koko maailmasta yhtenä perheenä ja sitä kautta kuitenkin sitten kaikilla tasoilla, että laskeudutaan sinne perhetasolle, yksilötasolle ja kansalliselle tasolle. Ja nyt jos ajatellaan esimerkiksi johtajia, maiden johtajia, uskonnollisia johtajia tai bisnesjohtajia, ja jos ajatellaan jonkun todella vaikutusvaltaisen maan presidenttiä esimerkiksi, tai YK:n pääsihteeriä, niin jos eivät nämä ihmiset sitten kuulu niihin, jotka uskovat Jumalaan tai karmaan. Ja kuitenkin he ovat sellaisessa asemassa, että he sanelevat säännöt koko maailmalle. Niin silloin me löydämme itsemme todella pelottavasta tilanteesta. Eli on siis toisaalta ne, jotka pelkäävät niin sanotusti Jumalaa ja karmaa, ja sitten on niitä, jotka eivät pelkää tai joille ei näillä ole merkitystä. Okay, thank you. Sorry for being so long. Okay, so with this, in other words, actions which bring the humanity together, and then you can go into details like generosity, and then the refraining from the negativities, and then the patience, and the feeling of gratitude. All these things are there. But to make it very simple, is that any action driven by the spirit of sense of concern for others, be it others, your mother, your child, for the world, your community, at least with a less self-centered attitude, more of
feed the concern for others. With that, then you drive into actions, these become ethical. Ethical. Okay, with this, then what is the ground for the non-believers? Non-believers who don't believe in karma and God to have a sense of concern for others. Okay, so this is a very important the point. With this, one is that the say, whether you are believer or non-believer, atheist, believer God, believer of, say, everybody. In other words, believer or non-believer, everybody, everyone. If you ask, what is your basic, what Charles Darwin said, that the basic instinct that we are born with is, I want happiness, I don't want suffering. This is a basic instinct that we are born with, according to Charles Darwin. This instinct is there, and this instinct is with all human beings, not just believers. So, I want happiness, I don't want suffering. So this happiness that we want, suffering that we don't want, is a mental experience. Mental experience, the suffering that we talk about, how does this mind manifest when you are suffering, when you stress, when you're depressed? How does this mind manifest? We see that this mind manifests in the form of congestion. Congestion, when you see that nobody loves me, nobody's loved me, then your mind shrinks. Mind shrinks. When the mind shrinks, the mind feels the suffocation. And if you remain in this state for long, this is known as depression. You then go deep into depression. This is what nobody wants, be it believer or non-believers. Nobody wants that. So if we really don't want this suffering, depression, anxiety, anguish, today, with the world of the internet, people can easily go into depression nowadays, so easily, because socialization doesn't happen. We are a social animal, and everybody's busy with the mobile. And believe it or not, if three people are there, each one of us, we are talking to somebody, not talking to each other. And if the person who you are talking to, if that person is nearby you, you are not to talk to this person. Again, you will have phone with somebody else. So this is a disease. And this disease stops us. While we are a social animal, we cannot communicate with people, with the person who is somebody next to you. So the point is that the tendency for us to go into depression is very easy. And yet nobody wants to go into depression. And depression, religious, non-religious, both go into depression. It's not that only religious people go into depression. Non-religious, they are freed from depression. No. Even the atheists, they go into depression, in some cases worst. If we don't want this depression, this is some depression, anxiety, stress, and so forth. If you don't want to go through this, then let your mind not feel the congestion. Don't let your mind feel congestion. How to not to let the mind feel congestion? By not creating prison in your own mind. Oh, this person I don't like, this person I don't like, this person I don't talk to. Then you create a prison within your own mind. This prison means that your mind doesn't flow towards others, does not communicate with other people. And when does this mind communicate with other people with such ease, that is love and affection. So for your own benefit, you see that, okay, this is such a healing for me to go and talk to somebody, to go and nice to be to somebody at your workplace, in your family. I should not be self-centered. I should be loving and caring towards others, towards my mother, towards my child, towards my husband, towards my wife, towards my neighbors. If this happens, then the congestion of the mind is released. So if this is what is happening, then there's no room for depression. There's no room for the acute anxiety, anguish, and so forth. They will be released. Even for our own benefit, even as a non-believer, as an atheist, we have to practice love and affection for others. We have to act in ways and means driven by the sense of concern for others. That is known as ethics. And this is universal nature. And so from this we see that, finally, I don't want suffering. I want happiness.
And this is not somebody dictated on me. It is how I was born with these two instincts. Instincts as directed by Charles Darwin's evolutionary theory. So from this we see that even for non-believers, there is a solid ground to accept and embrace the universal ethics. Niin, eli siis puhuttiin tästä, että on tärkeää, siis, että meillä on, että me välitämme toisistamme ja sitten, että ihmiset toimimme tavalla, joka tuo ihmisiä yhteen. Sitten voidaan mennä erilaisiin yksityiskohtiin, kuten anteliaisuus ja kiitollisuus ja erilaiset tavat ottaa toisia huomioon, mutta se voi olla ihan mikä tahansa sellainen toiminto tai ele, joka ottaa toisen huomioon vilpittömästi ja osoittaa toiselle, oli se sitten oma lapsi tai äiti tai kuka tahansa muu henkilö, että minä välitän sinusta ja otan sinut huomioon. Nyt sanottiin, että on ihmisiä, joille karma ja Jumalan pelko aiheuttavat tällaisen tarpeen tehdä tällaisia tekoja, olla, toimia eettisesti muita kohtaan, mutta sitten entäs nämä ihmiset, joilla ei ole mitään uskoa siinä taustalla heitä tällaiseen toimintaan inspiroimassa tai johtamassa, niin mikä syy heillä olisi osoittaa välittämistä muita kohtaan? Ensinnäkin nyt, siis jos on tärkeää muistaa, että oli ihminen ateisti tai uskovainen, uskoi ihminen johonkin uskonnolliseen systeemiin tai olikohan ateisti, niin joka tapauksessa meillä on tällainen perusvaisto haluta onnellisuutta, etsiä onnellisuutta ja pyrkiä välttämään kärsimystä. Ja tämä myös Charles Darwin totesi, että kaikilla ihmisillä on tämmöinen vaisto. Me etsimme onnellisuutta. Ja se onnellisuus, jota me etsimme, on mielen tason kokemus. Eli nyt jos meidän mielemme on sillä tavalla kutistunut ja vetäytyy kokoon sillä tavalla, että ajatuksena on, että kukaan ei rakasta minua tavallaan mielemme ikään kuin kutistuu sillä tavalla, että se johtaa masennukseen ja meille tulee sellainen olo, että kukaan ei halua olla minun kanssani tai minun seurassani, niin tämä on ikävä kokemus, oli ihminen sitten uskovainen tai ei. Ja yhtä lailla ateisti kärsii tällaisesta kokemuksesta kuin uskovainen henkilö. Ja jos me emme halua tällaista kokemusta, niin meidän täytyy pyrkiä olemaan yhteydessä muihin. Me olemme sosiaalisia eläimiä. Nyt internetin myötä on tapahtunut, että me olemme internetin kautta yhteydessä eri puolille, mutta sitten vaikka on kolme ihmistä istuu yhdessä, niin ihminen ei puhukaan vieressä istuvalle, vaan puhukin internetin kautta jollekin, joka ei ole ollenkaan läsnä paikalla. Että tällä tavalla tärkeää, että tämä on oikeastaan sairaus, joka on alkanut riivaamaan meitä. Ja koska me olemme sosiaalisia eläimiä, niin tämä johtaa siihen, että me entistä helpommin masennumme. Jopa ateisti masentuu helposti tällaisessa tilanteessa, että ei ole siitä kiinni, uskoako johonkin vai ei. Ja jos me emme halua tätä masennuksen kokemusta, niin meidän täytyy pyrkiä siihen, ettei meidän ajatusmaailmamme kutistuisi sillä tavalla, että me emme loisi sellaista vankilaa omaan mieleemme, että minä pidän tuosta henkilöstä, mutta tuosta henkilöstä minä en pidä, vaan pyrkisimme siihen, että meidän
rakkautemme ja välittämisemme vuolaasti virtaa kaikille ja johtaa eheyttävään ja parantavaan kokemukseen. Me haluamme puhua muille, olla ystävällisiä muita kohtaan, työssä, perheen sisällä, vanhemmille, lapsille, naapurille, kaikille. Ja silloin meillä ei enää ole tarvetta eikä tilaa sille masennuksen kokemukselle. Eli tullaan siihen lopputulokseen, että oli ihminen ateisti tai ei, niin meidän täytyy ja kannattaa harjoittaa rakkautta ja välittämistä muita kohtaan. Ja se on etiikka, jonka kautta me tai se on se etiikka, sitä harjoittaa, on eettistä. Ja tämä on universaali luontomme, että me etsimme onnellisuutta ja pyrimme välttämään kärsimystä. Se on Charles Darwininkin toteama hänen kehitysteoriassaan, evoluutioteoriassaan. Ja sen takia on tärkeää, että panemme paljon painoa tälle universaalille etiikalle. And then depending on the degree of the intelligence of the individuals, say, okay, I want happiness, I don't want suffering, and then on the community, in the family, and then somebody who has a greater intelligence, think about the community, okay, by doing this to the community, my happiness, my insecurity dissolves, my happiness increases, and then on the national level, on the international level, so those who can think more deeper and more profound and more vastly, so to that extent, your happiness grows. So that is what is known as the leaders on the different levels. So that the ethics, where the leaders, if they have this sense of the thinking, that the universal ethics is actually good for me, my family, the people in my community, in my nation and the world, then we see that the world is a better world, happier world. Ja tällä tavalla sitten ihmiset, joilla on tarpeeksi älyä toimia tällä tavalla ja pyrkiä siihen, että luo onnellisuutta ja pyrkii vähentämään kärsimystä, niin ihmiset, joilla on suurempaa kykyä ja älyä tällaiseen, niin he voivat tätä lanseerata yhteisöllisellä tasolla ja sitten kansallisella tasolla ja kansainvälisellä tasolla. Ja tällainen laaja ajattelu, eettinen laaja ajattelu, jos johtavissa asemissa olevat henkilöt ottavat sen käyttöön, niin sillä tavalla saadaan universaaleja tuloksia ja universaalia etiikkaa vietyä eteenpäin. So, I believe that we would like to turn it over to the audience now. And so we can proceed by raising your hand if you have a question, and I can come and give you the microphone. Niin, eli nyt annamme sitten puheenvuoron yleisölle, jos teillä on jotain kysyttävää. Täällä on mikrofoni, jonka kautta voi esittää kysymyksensä. We have half an hour. Ihan ruoanjuuri Tavisen kysymys. Siis kykenen toimimaan vain lokaalisti. Miten siis puuroa heittäessä voisin ajatella globaalisti? So now I am thinking from the grassroots point of view, and I would like to, because I feel that I am able to operate only locally,
So how could I think globally when I am making porridge? Okay, this is at the the universal ethics. When you speak of the universal, it does not necessarily have the connotation of the global. Universal has a connotation, universal here, has a global meaning. Okay, how can I make a change in the world? How can I make change in the globally? This is the global. So universal here is that everybody has to embrace this ethics, everybody. So universal has two connotations. One is global, and the other one is everybody. So here this universal ethics means the ethics to be embraced by everybody. It is not necessary that it should be somehow related to, oh, what contribution I can make to the world. And of course, we can put it very nicely, say, a butterfly just flips the wings and it affects the whole cosmos. Okay, I don't know if this is very poetic. Okay, whether I believe in that or not, this is a different story. But I'm more practical. So what I would say is that in your own capacity, what you can do to make your environment happier, for that matter, you should be happy first. Be yourself happy. Make sure that you're happy. And then spread this happiness to your family, immediate family. See, instead of showing anger, see if you can say something nice. Control the anger, say something nice. Whereas if you are somebody who's influential in the community, see if you can lead the community with a more compassionate thought, where this spirit of compassion is being, say, the contracted, it flows towards your colleagues. Okay, our head, her thinking is so compassionate, so loving. Automatically, that person's thinking is affected. Then, because that person's thinking is affected, that the person goes to the family, meets the children, is going to be very different. Children will feel that effect. This is the greatest legacy for your children. And these children will eventually become the leaders in the future. So this is how, in your own capacity, what can be done, we should be doing that. It is not that, never ever underestimate every action. Even if you are just somebody who is who may not be, as you said, I'm making porridge. In what way it can help, it can affect the globe. Okay, so there, the point is that just see when you make the porridge and is it being made just for you or your family? If your family, make with a good heart, make with a love. Of course, family members will feel that love and affection. And for you, at least make sure that you are happy. Only if we are happy, we can export happiness. And only if you are rich in gold, you can export gold. If you're not happy, you cannot export happiness. If you don't have the spirit of happiness, you cannot export that. With unhappy state, actions that will come out is going to be bound to be unethical. Niin, nyt jos ajatellaan, siis universaalilla tarkoitetaan niin, että pystytään välttämättä samanaikaisesti vaikuttamaan kaikkiin, vaan sitä, että kaikkien täytyisi seurata näitä eettisiä sääntöjä, eli voidaan myös sitten sen lisäksi ajatella tietysti tätä poettista vertausta siitä, että perhosen siiven isku voi vaikuttaa toisella puolella maailmaa suuresti, ja tämä kosmos on että vaikutukset leviävät koko kosmokseen, mutta ihan ensimmäisenä on tärkeää taata, että sinä olet onnellinen ja että sinun lähipiirisi, sinun lähiperheesi on onnellinen, ja siihen voit vaikuttaa sanomalla ystävällisiä asioita, sanomalla kivoja asioita toisille, tai jos on jonkun yhteisön johtaja, niin hän voi
myötätunnolla ja ystävällisillä ajatuksilla vaikuttaa sen yhteisön onnellisuuteen. Ja hänen ajattelunsa ja myötätuntonsa ja rakastava asenteensa voi vaikuttaa sillä tavalla, että sitten se heijastuu toiseen ihmiseen. Hän sanoi jollekin toiselle ihmiselle jotain positiivista, joka taas vaikuttaa siihen, että kun tämä ihminen menee kotiin, niin hän puhuu kauniisti lapsilleen ja sitä kautta taas nämä lapset ovat niitä tulevaisuuden johtajia, joihin tämä on heijastunut, tämä positiivinen vaikutus. Ja vaikka nyt ihan yksilötasolla tällä tavalla, että jos sinä sitä puuroa teet kotona, niin riippuu siitä, että kenelle sitä puuroa tehdään. Jos teet sitä koko perheelle, niin sitten voit tehdä sitä rakkaudella ja ajatella, että teet rakkaudella tätä puuroa perheellesi, mutta jos se on sinulle itsellesi vaan se puuro, niin varmista, että sinä olet onnellinen. Koska ainoastaan silloin, jos on paljon, itsellä on paljon kultaa, niin voi ruveta sitä kultaa viemään muualle, toisiin paikkoihin. Samalla tavalla, jos itsellä on onnellisuutta, niin silloin sitä voi ruveta levittämään muille. No, tässä on se, että tuli osaltaan tästä se, että tässä monet sitten uupuu, monet, jotka haluaa niin antaa sitä kultaa, ja sitä on ehkä joskus ollut, ja sitten se uupumus tulee sitä monilla aloilla, sanon näin. Niin onko siinä sitten, että se on merkki siitä, että pitäisi vaihtaa sitä suuntaa, vai mitä tehdä sitten, kun se omalla kulta tavalla on loppunut jostain syystä? And now this is related to a certain extent to what was asked here, but now if one has the wish to help and one wants to spread the gold that one possesses, but then one becomes